Mercedes-Benz. Trucks you can trust. Tervetuloa taas ja jälleen maanteiden sankareiden ihanaan ja lahjakkaaseen joukkoon. 7. kautta jo mennään ja meno se vaan paranee. Ihan ensimmäiseksi pääsemme Juha Vartiaisen kyytiin heinävedelle. Maan mainio pöllikuski on saapunut ensimmäisen kuorman luokse ja päivä alkaa jälleen kerran hyvän energian täyteisenä. Vartiaisen Juha ja pyöritän Juha Vartiainen Ky:tä. Alueurakoitsijana UPM:llä toiminut on, taitapa olla jotakin toisin kuin kymmenisen vuotta ollaan alueyrittäjänä ja ajelen tässä lähinnä Heinävesi. On ajoalueen. 30 vuotta on ajellut puita ja 92 on ruvennut yrittäjäksi tälle alalle. Se on jatkumaa. Isä on entinen puutavara-autoilija ja isältä ostin silloin, kun hän lopetti, niin minä rupesin sitten jatkamaan. Joo, tämä päivän vuoro alkaa. Herätys on 3 aikaa ja sitten siinä 3:30 aikaa läksin ajelemaan. Ja se on nyt kesäaikaa täällä hyvin paljon uittoon ajoa ja se 12 tuntia työvuoro kestää aina meillä ja sitten vaihtuu mies. Joo, tämä kuorma otettiin tuosta terminaalista, mikä on talvella ajettiin tarpeen mukaan puita ja siihen nyt nämä loput ajetaan uittoon. Uittoon tuosta, että tämä otettiin 6 kuituja, niin nämä menee nyt selluksi niin uimaan järveen. Kuljetusliike Kriston kuljettaja Petri Tapio on pohjoisen poika Rovaniemeltä. Joka päivä kymmeniä paikkoja läpikäyvä pohjoisten teiden ritari on oman lajinsa valioyksilö ja täydellinen ammattilainen. No joo, minä olen Petri Tapio, ikä on 51 vuotta kertynyt tähän mennessä ja kuljetusalalla olen ollut 30 vuotta nyt, vähän rapiat vielä päälle. Ja 5 vuotta siitä, viimeiset 5 vuotta olen ollut tässä kuljetusliike Kristolla töissä. Ja koko ajan oikeastaan ajan yhdistelmällä jakeluajoa tuonne Pohjois-Suomeen. Että mä olen kasvanut tähän autohommaan kiinni jo sillä, kun isä oli kuorma-autoilija, niin oli ihan pikkupojasta saakka pyörinyt isän matkassa aina. Ja siitä se sitten lähti, että isä jäi eläkkeelle, minä jatkoin hänen yritystoimintaa vielä 11 vuotta, että meillä oli 2 autoa parhaimmillaan. Sitten minä yhdellä autolla ajoin 11 vuotta yksikseen. Ja nyt sitten on viimeiset tosiaan 5 vuotta niin ollut tässä Kristolla. Ja hyvin olen kyllä viihtynyt, ettei voi moittia. Minähän asun tässä kaupungin kuppeessa tuossa Nivavaarassa. Koko ikäni olen tässä Rovaniemen seuvulla asunut ja tällä hetkellä asustelen Irina puolison kanssa. Ja on meillä sitten vielä semmonen 13-vuotias lottakoirakin siellä pyörimässä jaloissa.
Saanko esitellä? Itse Herra Myntti. Sade piiskaa taivaalta kaarinaa ja teiden sankarit ovat valmistautumassa uuteen koitokseen. Pimeässä yössä jättimäiset sillan palaset siirtyvät heidän hellässä huomassaan Suomen pääkaupunkiin Helsinkiin ja sen itäiseen kaupungin osaan Herttoniemeen. Mun nimi on Mikko Myntti ja yritys, mitä edustan, on Kuljetusmyynti. Ollaan 1991 aloitettu erikoiskuljetustyöt tällä toiminimellä. Ja ensimmäinen auto meillä on tullut jo 83. Se oli silloin nosturiliikkeen yhteydessä. 83 saakka ollaan ajeltu. Kaiken näköistä, mikä ei mahdu kaappiin eikä pressujen sisälle. Meillä on tällä hetkellä 6 vetoautoa. Lavetteja on 15 kappaletta erilaisia. Sojerlen moduulilavettiin 40 akseliin. Raskas metalliteollisuus on meidän päätyönantaja. Ollaan täällä Kaarinan piikkiössä teollisuusalueella ja ollaan aamulla lastattu 2 siltalohkoa, 25 metriä pitkiä ja 5 kanttia, 6 leveitä, 5 korkeita. Pitäisi Herttoniemeen metroasemalle viedä. Siinä olisi ensi yön tavoite. Tai olisi pakko olla aamulla perillä. Järjestys. Eka. Sauli. Niin. Sauli eka. Minä. Tommi, sinä. Ja reitti on selvää kaikilla. Kyllä, kyllä. Lupa oli. Luvan mukaista reittiä mennä. Niin, niin. Kyllä, kyllä. Vähän hienosäätöä. Niin. Niin kuin aina. No, toivottavasti ei tule valkosta. Ja tuo on vaan vettä. Riihimäellä voi ollakin jo valkosta. Täytyy meidän lähteä lankoin nostelemaan tuohon alkumatkalle. Kyllä, sit lähdetään nostelemaan. Juha Vartiainen on matkalla kohti purkupaikkaa. Auton lastina on täysi kuorma, 76 tonnia puuta. Ollaan menossa täydellä kuormalla tuonne polttopaikalle ja kokonaispaino on aika tarkalleen 76 tonnia. Pikkusen vajaa, 75. Pudotuspaikalle kun mennään, niin ensin sidotaan kuorma. Kuorma, tää kun on sellupuuta, kuitupuuta, niin se sitten laitetaan, tai sitten tuon niin langoilla sidotaan. Mutta jos sorvikuusta ajetaan, niin sitten ne täytyy sitten riimulla. Ja tuota, se on hyvin simppeliä hommaa. Vähän likaista hommaa, mutta tuota, puun ajo on joskus sitä. Pudotuspaikalla on kypärä, pakko pitää, niin se kypärä päähän. Ja turvavälit, kaikki välineet oltava kunnossa. Nippulappojen täyttäminen on nyt, koska tuota näille pitää jokainen nippu. Tehtaalla tarvii tietää jokaisen nipun, mistä on puut otettu, ja näillä lapuilla kuormanumeroilla pystyy jäljittämään sitten. Jäljittämään sen puihin alkuperään, tietävät kaatoajankohan ja mistä puut on otettu. Langat työnnetään yli ja vierekkään laitetaan, niin ne kestää paremmin tota ehjänä, ettei katkiin nostaessa sitten, ja putiputetaan tuohon laiturille. Nippulappu laitetaan pari metriä tuosta päästä, niin se jääpi sitten näkyville tuonne vetteen.
Petri Tapio, kuljetusliike Kriston ammattilainen, keräilee kuormaa kyytiin ja valmistautuu matkaan pohjoiseen, missä Kilpisjärvi odottaa. Uusi päivä alkamassa täällä Rovaniemen meidän terminaalilla, Kriston kuljetuksen terminaalilla lastataan tässä. Eilen lastannut jo suurimman osan kuormasta, mutta tänä aamuna vielä viimeiset tavarat tuli etelästä, niin panemanet vielä kyyttiin, niin sitten alkaa olla homma, hanskasat. Vielä pitäisi odotella kuriripakettia, tulee 6:30 aikoihin, jos kerkiää tulla, niin ne pitäisi saada vielä matkaan. Muuten olisi kyllä hommat selvä täällä perällä. Mitä? 10:17. Joo, elikkä, no niin justi. Elikkä nyt tuli selväksi, että ne ei sitten tulekaan kuriripaketin on niin myöhässä, ettei me keretä jäädä oottelemaan. Lähdemme kiinnittämään rahtikirjat tuonne koneelle ja lähetetään mobiililaitteelle autoon ja taipaleelle sitten. Tässä on meidän kahvihuone sitten, tai taukohuone niin sanotusti. Ja nyt meillä olisi enää rahtikirja kiinnittää tuohon koneelle ja lähettää mobiililaitteelle. Ja siinäpä se alkaa sitten olla tämän päähommat valmiita. Pihalla yksi pitkänmallinen lava vielä panna kyyttiin. Tuossa linja numero oikea, rahtikirjan kiinnitys. Se on aika tärkeä tämä, että saadaan kuorma järjestykseen. Se, jos täällä päässä menee 5 minuuttia kauemmin, niin toisessa päässä voittaa 10 minuuttia, kun on hyvin kuormattu tehty kuorma. Ei muuta kuin ovekki. Siirtää tuohon etupihalle auto, niin saa ne loput tavarat kyyttiin. Se olisi sitä myöten selvä. Ei muuta kuin taipaleelle vai? Saapi ajalla 2 tuntia, kun ensimmäinen purkupaikka. No. Mikko Mynt karavaaneineen lähtee liikkeelle. Ensimmäisenä haasteena on autojen ulossaaminen ahtaalta pihalta. Niin, alkupalaveri pidettiin ja ajojärjestys. Lyötiin lukkoon ja kuka tekee mitäkin liikenteen ohjauksessa ja vähän katsottiin jo merkkejä, mitä poistetaan, mitä tiedetään. Ja loppupää on ajettu jo 3 kertaa läpitte ja ihmetelty, että miten sieltä päästään. Ja ollaan löydetty nyt oikein reitti. Hyvä reitti, mistä pitäisi päästä ilman mitään suurempia liikennemerkkien poisto ja tolppien poisto. Ja toivotaan, että päästään aamu perille. Koitetaan päästä tästä pihalta pois. Ehkä olisi kannattanut päivänvalo peruuttaa jo. Menee tarkalleen, mutta menee. Alkaa ottaa mukaan. Me saadaan lähteä pikkuhiljaa ensimmäiselle sähköjohdolle. Tosi, suoraan sitten. Kase vaan pyörii vähän. Joku puhelinjohto siinä roikkuu hiukan 5,5 suurin piirtein. Kuorma on 6 metriä, pitää hiukan nostaa, mahdutaan alta. Se on täällä puolen korkeudessa. No, tässä nyt on näitä johtoja. Varmaan 4-3 tässä teollisuusalueella ja yksi on tuossa
kilometrin päästä, kun päästään tielle. Tielle ja sitten seuraavat. Seuraavia lankoja ei sit varmaan enää olekaan, että ne on tämä tässä. Et jos olisi ollut määränpää jossakin kauempana, niin oltaisiin tehty lankaohjurit sinne reunoihin, ei tarvitsisi jokaista nostaa, mutta tämä nyt on tiedossa, että ne on vaan nämä alta 5 lankaa tässä alkumatkaa, niin ei sen takia ruvettu tekemään, valmistamaan ohjureita sinne. Se olisi kumminkin vaikea poistaa sieltä, kun se nostetaan sinne itäväylän päälle se silta. Siellä on huono poistella niitä, kun liikenne kulkee alla. Tai mahtaako saada edes poistaa, ennen kuin pysäyttää liikenteen. Vartiainen Heinävedeltä on saanut itsensä ja ennen kaikkea lastinsa puottopaikalle, jossa puut pudotetaan veteen jatkokäsittelyä varten. Pöllit uitetaan UPM:n tehtaalle vuosikymmenien historian tapaan. UPM:hän on tänä päivänä oikeastaan ainoa uittaja, joka uittaa puita. Pitkät matkat täältä tehtaalle, niin se on edullisin kuljetusmuoto ja hiilihävän jalanjälki on pienin kaikista kuljetusmuodoista, niin uittaminen. Taitaa olla kolmas osa, mitä tää uittoketju tekee pöhiin. Verrattuna suoraan autokuljetukseen. Ekologista työtä tehdään. Ja olisi se tieltä, jos ajettaisiin autolla 250 kilometriä kaukalle sivuun kuljetusmatka, niin ei paljon päivässä aikaa. Elikkä nyt minä ajan tuonne puottolaiturin tuon trukin eteen ja siinä siirtelen autoon sitä mukkoa, kun se ottaa nippuja poikki. Ajetaan tuohon purkutrukin eteen ja se sitten piippaa, kun pitää pysää. Silloin sakarat kohillaan siellä. Auto on purettu ja matka jatkuu laulussa. Kuljetusliike Kriston kuljettaja Petri on lähdössä Länsiluoteis-Lappiin. Kittilän kautta Muonioon on ensimmäinen etappi. 2 vuorokautta menee jälleen kerran tien päällä. No nyt me ollaan lastattu semmonen kappalettavarakuorma, jakelukuorma tuonne Länsi-Luoteis-Lappiin. Ja meillä olisi tarkoitus nyt ajaa tuosta Kittilän kautta Muonion länsirajalle ja sitä pikkuhiljaa nousta sitten aina pohjoista kohti Kilpisjärvelle saakka. Siinä olisi niin kuin viimeiset purkupaikat. Ja tämä on 2 vuorokauden reissu, että tänään varmaan kerithän kaikki purkaa, mutta paluuhommat menee sitten huomisen puolelle. Purkupaikkoja meillä on semmoset
20-30 luokkaa, että siitä löytyy aina pikkupaketista ison puutovaranippuun kaikkia siltä väliltä. Että ensimmäinen purkupaikka on Kittilässä tuossa 150 kilometrin päässä, että siitä meillä alkaa homma. Asiakkaanahan on sekä yrityksiä että yksityisiä ja siinä mielessä, että on erilaista perää tuolla pohjoisessa, että siellä ei juuri teollisuutta ole, että se on sitten tätä matkailua ja poronhoitoa, mikä suurimmaksi osaksi työllistää siellä. Ja kauppa tietenkin on myös sellainen, että välillä joutuu ihan tuommoisia kirjekuoren kokoisia paketteja viemään ja sitten on yksityiselle ja sitten on huonekaluja on ja niitä sitten kannellaan sisään ja kodinkoneita ja tämmöisiä. Että sinänsä vaikka samaa reittiä ajaisi joka päivä, niin kuitenkin joka päivä on erilainen, eri asiakkaita ja erilaista tavaraa, että vähän ei sillä lailla pääse leipääntymään kuitenkaan. Että tavaramääräkin vaihtelee, että toisinaan on, ettei meinaa kyytiin sopia ja toisinaan on sitten vähän vähempi. Että mutta itse olen ainakin tykännyt tästä kappalehommasta, että mä oon sillä lailla vaihtelevaa työtä. Erikoiskuljetusten mestarilla, Myntillä, haasteet eivät ota loppuakseen. Maanteillä on paljon merkkejä ja linjoja, jotka todella pitää ottaa huomioon. Joo, meillä on nyt 3 vilkkuu tässä, 2 edessä ja 1 takana. Takana ja pari lavettiautoa. Sitten Helsingin päähän me saadaan Mäntsälään yksi kaveri tulee vielä väliin lisäksi siihen vilkkuauto. Ja hän on käynyt siellä sitten katsomassa ja ajamassa läpi sen Helsingin pään reitin, ettei ole mitään autoja pysäköity huonoon paikkaan ja muuta. Varmistaa sen, ettei jouduta tilailemaan hinausautoja. Tai jos joudutaan, niin tilataan ajoissa, ettei olla kaikki siellä yhdessä nipussa. Hei, kolmio täytyy kaataa, juu, se on ihan hollilla. Heitä se nuri vielä. Ja mä astelin vähän sitä paikkaakin siihen, että joo, sit kaadetaan kolmio vielä pois, niin saa tilaa hännälle. Suojatiemerkki otettiin siinä jo puoli tuntia aikaisemmin pois, mutta kolmio ei uskalla ottaa yhtään aikaisempaa. Sitten tulee tasa-arvoinen risteys, kun ei ole kolmio, voi aiheuttaa kolaria. Pääsee maksumieheksi. Mercedes-Benz. Trucks you can trust.